Moikka, mä oon Lari Linkka Johkulta. Morjesta, Virtasen Tino Vips Mobile Payltä, eli Suomessa tutummin vaan Mobile Payltä. Ja tänään jutellaan vähän Johkun ja MobilePayn yhteistyöstä. Juurikin näin. Agenda on tiivis paketti, tarkoitus pitää tämä tosi lyhyenä. Katsotaan, purkitetaanko alle 10 minuuttia, mutta se oli idea. Ja tuosta oikealta näette, mitä on luvassa, eli ihan lyhyt alustus siihen, mitä tämä yhteistyö tarkoittaa. Sen jälkeen sukelletaan tuohon MobilePay-toteutukseen, joka Johkuun on tehty. Sitten kiinteä yhteenveto, miten käyttö tapahtuu, ja yhteenvetona lopuksi sitten, että mitä käytiin läpi ja miten tästä eteenpäin voitte toimia. Mutta annetaan puheenvuoro Ilkalle ja lyhyt alustus. Mistä on kyse? Joo, ja tosiaan vuoden alusta alkaen olemme tehneet MobilePayn kanssa ratkaisun, jossa voidaan tehdä suora sopimus MobilePayn kanssa ja helpottaa sitä maksamisen prosessia siellä Johkun päässä, tehdä se asiakkaalle mahdollisimman helpoksi. Juurikin näin. Ja me MobilePayn päässä taas toteutamme sitten sen maksamisen ratkaisun ja ollaan toki iloisia tästä yhteistyöstä, että Johku tähän lähti ja on toteuttanut suoran integraation meihin, niin se on toki hieno homma ja mahdollistaa meidän tarjontaa sitten teille kauppiaille suoraan täältä meidän luukulta. Mä käyn ihan nopeasti tästä läpi, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa. Maksa-swipeaus, luultavasti teille monelle hyvinkin tutun näköinen symboli. Tosiaan meillä Suomessa on MobilePaylla noin 2,8 miljoonaa käyttäjää ja se tarkoittaa, että potentiaalisia maksajia tälle ratkaisulle löytyy aika mukavasti. Se, mistä tänään puhutaan, on tosiaan meidän suora verkkomaksutoteutus. Eli MobilePay on Suomessa varsinkin verkkokaupan ja verkkomaksamisen skenessä ehkä tutumpi tuolla Paytrailin ja Svea Paymentsin ja Vismapayn maksuseinillä. Eli toki ollaan myös siellä maksuvaihtoehtona näiden maksuvälittäjien kautta, mutta sen lisäksi meillä on tullut yhä laajenevissa määrin suoria tuotteita, jotka tarjotaan täältä meidän luukulta. Ja tosiaan tämä Johkun toteutus on juurikin sellainen, eli suora integraatio meidän rajapintaan ja se tarkoittaa, että kauppias tekee meidän kanssa suoran sopimuksen ja saa sillä sitten meidän näkemyksen mukaan parhaan mahdollisen MobilePayn käyttöönsä sinne omaan verkkokauppaan tai ajanvarausjärjestelmään tai mikä milloinkin on käyttökohde. Katsotaan tässä seuraavassa lyhyesti läpi, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa käytännössä. Jos ette ole maksajana vielä tähän Johkun toteutukseen törmännyt, niin tässä seuraavaksi ihan autenttinen esimerkki siitä, että miltä se sitten näyttää ja mitä siinä tapahtuu. Mutta se, mitä Johku on tehnyt, niin on toteuttanut MobilePay-maksutavan vähän tämmöisenä pikamaksuversiona tuonne omalle alustalleen. Eli kyseessä Laguuni, varmasti PK-seudulla asuville ja vieraileville varsinkin tuttu, näkyy vesipuistot siellä täällä tuosta länsiväylän ajassa ainakin hyvinkin isosti. Mutta Laguunin verkkokaupassa on tämä toteutus siis jo käytössä ja toki on useassa muussakin 10 verkkokaupassa tässä alkuvuoden aikana otettu käyttöön. Tuossa ollaan nyt ihan niin kuin Laguunin perusajanvarausflowssa. Tässä ollaan lähdössä kajakkireissulle tuosta Keilaniemestä ja siinä on valittu päivämäärä, aika ja sitten on 2 vaihtoehtoa. Eli joko voidaan vähän niin kuin perinteisesti lisätä tämä tuote ostoskoriin tai sitten nyt Johkun tapauksessa mennä niin kuin pikavauhtia kohti maksamista. Ja kun me nyt totta kai valitaan toi Maksa MobilePaylla-nappi, niin sen jälkeen tapahtuu seuraavaa. Eli sen sijaan, että ostaja tässä kohtaa menisi tuonne niin kuin kassasivulle syöttämään omia yhteystietojaan, nimi, sähköposti, puhelinnumero, mitä ikinä Laguuni siellä haluaa kerätä, niin nämä tiedot saadaankin suoraan meiltä.
Eli kuten alussa sanoin, meillä on vajaa 3 miljoonaa käyttäjää Suomessa, jotka kaikki on vahvasti tunnistettu ja tunnistautumisen myötä ollaan saatu heidän osoitetiedot meille ja sitten käyttäjä on toki itse valinnut oman puhelinnumeronsa ja sähköpostinsa, jolloin meillä MobilePaylla on aika valtava data-aineisto meidän käyttäjien tietoja. Ja miksei hyödyntää niitä sitten tekemällä tästä ostamisesta mahdollisimman helppoa meidän käyttäjille. Eli kun klikkaat maksa MobilePaylla, päädyt MobilePay-appiin, jossa hyväksyt sun tietojen jakamisen kyseisen kauppiaan kanssa, tässä tapauksessa Laguni. No, miksipä ei hyväksyä, ne tiedot sinne kuitenkin syötettäisiin, ja kun siitä on painaa hyväksy, niin siirrytään vaan sitten ihan tuttuun maksunäkymään. Eli sen jälkeen varaus vahvistetaan MobilePayssä. Tuosta voi vaihtaa maksutapaa, mikäli sinne on itselleen ladannut useampia eri kortteja tai suoraa tilimaksamista tai muuta, niin siinä sitten tutulla MobilePay-maksuflowlla valitaan se velotettava lähde niin sanotusti siellä MobilePayn sisällä, mutta maksutapahtuma appissa ja sen jälkeen, kun tuosta on swipattu maksa, niin automaattisesti ostaja siirretään takaisin tänne shop.laguni.fi ja siellä näytetään sitten vahvistussivu ja sähköpostiin tulee vahvistusvaraukset ynnä muut ihan normaalisti, eli sinänsä niin kuin ei poikkea siitä ostotapahtumasta sitten tämän niin kuin profiilin jaon lisäksi oikeastaan kummemmin. Parhaillaan varmaan asiakkaalle ei kovin montaa sekuntia mene, että tämä maksu saadaan suoritettua ja päästään sitten siitä eteenpäin. Juurikin näin. Just sama olin sanomassa, että tuossa heiteltiin numeroita, että kuinka nopeasti tämä menee läpi, niin kyllä tämä nyt, jos ei jää kauheasti miettimään, niin 10 sekunnissa luulisi onnistuvan toi maksamisflow. Ja toki tässä on sitten vielä semmoinen kiva, että kun tämän keskimmäisen screenin on ensimmäisen kerran tehnyt, niin sen jälkeen sulle jää MobilePay-appiin tieto, että olet jakanut kyseisen datasetin, eli nämä 4 tietopistettä kauppiaan kanssa, ja ensi kerralla, kun mä ostan Lagunin palveluja, on se sitten taas kajakkireissu tai suppiolautareissu tai vesipuistolippu, niin mun ei tarvitse tätä keskimmäistä screeniä käydä läpi ollenkaan, vaan silloin se maksuprosessi lyhenee entisestään, ja mä menen suoraan vaan vahvistamaan maksun, ja Lagunin porukka tietää jo, että kuka Maija maksaa, ja sieltä on tällä puhelinnumerolla tulossa. Yes. Siinä lyhykäisyydessään toi flow, miten homma toimii. Ja sitten niin kuin johtokauppiaan kanssa käyttöönotto, niin sekin on tehty hyvin, hyvin helpoksi ja yksinkertaiseksi. Meillä on oikeastaan niin kuin 2 polkua, että jos meillä on uusi kauppias, joka päättää johkun perustaa, niin me saadaan siinä samalla perustettaessa lähetettyä sinne MobilePaylle se tilaus. Ja saadaan niin kuin homma suoraan käyntiin siinä, eli silloin kysytään siinä perustusvaiheessa jo ne tarvittavat tiedot, millä MobilePaykin saa asian sitten eteenpäin. Jos meillä on sitten olemassa oleva kauppias, joka ei ole vielä kytkenyt MobilePaytä, niin ihan yhtä helppoa. Toki siinä mennään sitten siellä johkuhallinnan puolelle sinne maksamisen välilehdelle, ja sieltä kun avataan MobilePay, niin siellä on ota käyttöön nappi, ja siitä kun klikataan, niin sitten kysytään niitä samoja tietoja, mitä sitten taas tarvitaan siihen sopimukseen ja siihen, että saadaan sopimus viimeisteltyä. Ja sitten siitä tulee sitten tietoa, että mennään sitten sinne MobilePayn puolelle viimeistelemänsä. Ja sitten tietysti johkun puolella siinä kohtaa, kun sopimus on valmis, niin aktivoidaan sitten sopimus ja ruvetaan sitten myymään entistä enemmän. Kyllä, juurikin näin. Eli käytännössä MobilePay on aktivoitavissa siellä johkussa useaan eri paikkaan, on laskelmien mukaan 3 tai 4, eli on tuo pikamaksupainike, joka demottiin äsken Lagunin tapauksessa. Sen lisäksi MobilePay lisätään automaattisesti sinne maksuseinälle, eli mikäli mennään niin sanotusti ostoskorin kautta perinteiseen maksuflowhun, niin MobilePay löytyy omana rivinään sieltä. Sen lisäksi johku on toteuttanut MobilePay-integraation myös heidän kassajärjestelmään, eli MobilePay otettavissa käyttöön myös kivijalassa, eli jos nyt niitä suppilautoja vuokrataan paikan päällä, niin yhtä lailla siellä voi maksaa MobilePaylla.
Ja vielä neljäntenä mainintana, että totta kai ollaan myös osana sitä maksunvälittäjien maksuikkunaa tai seinää. Eli vaikka jonkun tapauksessa VismaPay tarjoaa MobilePay myös osana heidän valikoimaa, mutta se toki sitten erillinen juttu ja erillinen sopimus. Mutta sehän ei mikään ei estä sitä, että meillä kauppias käyttää MobilePayta sekä VismaPayta esimerkiksi kumpaakin, niin silloin saa vielä laajemman valikoiman eri maksutapoja. Kyllä, just näin. Ja se on varmasti se niin kuin hyvin yleinen tapa myös käyttää. Meidän näkemyksen mukaan paras ostokokemus tulee tällä suoralla sopimuksella, eli tuo profiilinjakotoiminto, tämä koko pikamaksuflow, niin tämä on käytettävissä vain suoralla MobilePay-sopimuksella. Eli ei muuta kuin tuohon äskeiseen Ilkan slaidiin takaisin ja katsomaan, miten se aktivointi tapahtuu. Ja sitten, kuten mainitsin, niin palaavat asiakkaat, voisin kuvitella jotain, mitä ikinä tarjoatte ja myytte, saunavuoroja tai kanoottivuokrausta, niin siellä on paljon varmasti toistuvaa ostamista, jolloin sitten se profiilinjaon tekeminen kertaalleen vaan niin kuin kertautuu hyvänä toimintona ostajalle jatkossa ja kokemus paranee entisestään sen ensimmäisen ostokerran jälkeen. Joo, kyllä se nimenomaan on ja varmaan niin kuin nähdään jo olemassa olevien käyttävien asiakkaiden kannalta sitä, että kyllä siellä MobilePaylla maksetaan ja se homma toimii erittäin hyvin niille, jotka ovat se jo käyttöön ottaneet. Kyllä, just näin. Ja etenkin tuossa niin kuin näytettiin nuo puhelinskriinit, niin varsinkin silloin, kun puhelimella shoppaillaan, mitä teidän asiakkaat tekee ilmeisen paljon, olikohan 70% suunnilleen ostoista Lagoonin tapauksessa tehdään puhelimella, niin silloin etenkin tuo Flow pääsee parhaaseen mahdolliseen hyötyyn. Joo, tuo sama prosentti niin koskee me kyllä kaikkia akkukauppiaita kokonaisuudessa, että se on 70 ja 80% välillä, että mikä on se osuus niistä ostoista, jotka tehdään mobiililaitteilla. Se on valtava iso. Kyllä, se on huima. Hyvä. Siinä oli oikeastaan meidän paketti tällä erää. Ilkka voi closata tämän niin sanotusti. Iso kiitos mun puolesta, että katsoitte tänne asti ja toivottavasti MobilePay tulee käyttöön. Joo, ja kiitos myös mun puolesta ja ehdottomasti saa matalalla kynnyksellä olla muuhun yhteydessä, jos tulee mitä tahansa kysyttävää tästä. Ja tosiaan suosittelen, että otatte tämän käyttöön. Hyvä. Kiitokset tästä. No.